Hallintojohtaja eduskunnassa tehty työtä häirinnän kitkemiseksi. Hallintojohtajan mukaan eduskunnassa on edelleen häirintätapauksia ja työtä niiden kitkemiseksi jatketaan. Yle uutisoi tänään, että 13 Ylen kyselyyn vastanneesta eduskunta-avustajasta ja eduskuntaryhmien työntekijästä on joutunut häirinnän kohteeksi. Eduskunnassa on pitkään tehty työtä seksuaalisen häirinnän kitkemiseksi. Häirintää ei sivuuteta eikä siitä vaieta, kertoo eduskunnan hallintojohtaja Pertti Rauhio tiedotteessa. Vaikka tuloksia on saavutettu, ei eduskunta voi hänen mukaansa tyytyä muuhun kuin nollatoleranssiin. Häirintätapauksia on edelleen ja työtä jatketaan, Rauhio toteaa. Eduskunnan työsuojelutoimikunta on kokouksessaan käsitellyt toimia seksuaalisen häirinnän kitkemiseksi.